Tervetuloa Let's Playin ihmeellisen maailmaan. Edellisellä kerralla läpäisimme Captain Planet and the Planet Heroes-pelin ensimmäisen kentän, ja nyt on vuorossa ensimmäisen maailman toinen taso. Siirrymme sinne salasanalla. Ja kuten edellisellä kerralla oli puhetta, tämän salasanan kyllä muistan ihan unissanikin. Sen verran monta kertaa se tuli naputeltua. Ja menoksi. Captain Planet and Planeteers-pelissä joka toinen kenttä pelataan tosiaan näillä Planeteersien aluksilla ja joka toinen sitten tällä kapteenilla itsellään. Ja kuten animaatiossakin, kapteeni saadaan käyttöön, kun yhdistetään näiden taikasormusten voimat. Kas näin. Tämä voimien yhdistäminen oli kyllä silloin lapsuudessa ehkä mun siisteitä ikinä. Kapteeni Planeetta, kun on suhteellisen siisti hahmo. Ja mitä itse näihin kapteenilla pelattaviin kenttiin tulee, niin nämä on tämmöistä ehkä lähempänä normaalia tasoloikkaa. Tai ehkä tässä nyt ei ole kyse kuitenkaan mistään millintarkasta kuilujen yli hyppimisestä, mutta tarkoituksena kuitenkin on ohjata kapteenia läpi tämmöisten esteratojen käyttäen näitä Planeteersien voimia, niin kuin nyt esimerkiksi tätä vettä. Ja erotuksena niihin aluksilla pelattaviin kenttiin, niin tässä toi energiamittari todellakin on tämä kapteeni Planeetan energiamittari, joka kun kuluu loppuun, niin kapu nyykähtää siihen paikkaan. Ja kapteeni Planeetta on muutenkin vähän erikoisempi supersankari, nimittäin hän on hyvin herkkä tämmöisille saasteille, ja esimerkiksi täälläkin on seinässä roikkuvat vihreät myrkyt, niin kosketuksesta menee henki ihan ensimmäisestä, joten niitä yritetään välttää mahdollisimman paljon. Ja ilmeisesti se nyt ei ainakaan näin kylmiltään monen vuoden jälkeen onnistu ihan täydellisesti. Kuitenkin aika hyvin, kun ei henkeä ole vielä menetetty kerrankaan. Sitten täällä on tämmösiä rautalaatikoita, joista löytyy tämmösiä erinäisiä power-appeja, joista tää kilpi on kyllä ehdottomasti paras, koska se on vähän niinku haavoittumattomuus. Ja aika hyvin niitä näyttää peli meikäläiselle jakelevan. Kilven kanssa voi melko surutta lennellä ympäriinsä, ja sitten taas jos ei kilpeä ole, niin noit myrkyt voi ohittaa joko tällä vesi- tai tuulielementillä. Käytön kanssa tietysti pitää olla pikkasen varovainen, nimittäin jos energia päästää liian alas, niin sitten on noutaja lähellä. Ja sieltä kilpi, joo. Sattumanvaraisestihan nämä tulee, mutta tällä kertaa näyttäisi onni potkivan. Joo. Tässä on tämmönen loppurutistus myrkkyvirtojen ohi. Siitä. Sitten onkin bossin paikka. Tämä on ehkä kaikista helpoin bossi koko pelissä ja ihan jopa videopelihistorian mittapuulla. Eli ei siinä tarvi muuta kuin toi lasi tosta sikaniskan pärstän edestä hakata uusiksi, niin johan on jo kenttä päihitetty.
tässäpä tuleekin sitten jo seuraavan kentän passu. Nyt kun on lähdetty sille linjalle, että pelataan yksi kenttä kerrallaan, niin jatketaan samaan malliin, eli seuraavalla kerralla lisää. Lapsuuden peleissä kyllä tulevaisuudessa tässä on tulossa semmosiakin, joita täytyy pelata ihan yhdeltä istumalta läpi asti, joten pidempäänkin pätkää on luvassa. Mutta tällä kertaa tähtä tähän.